Huomenta. Tässä koneen päällä. I'm back. Se olisi taas perjantai. Tämä meni hyvin. Lensi pellari pitkin maita mantua. On vähän battlepiste. Tämä on oikein mun oma battlepiste kansio. Tässä on kaikki battlepiste albumit. Battlepiste on kaikista paras. Se on kaikista paras suomalainen heavy band. Yes. Battlepiste. Täydet kymppi sulle. Wow. Aamun tarvittiin hieläkeä ja näin. Kauluspatras päälle ja korut taas näkyville. Sä keittäis vaikka kahvia taas. Niin mun on aika tuolla. Suohon vaihtaa tuohon. Varii tuohon noin. Niin uudet valot. En oo nyt saanut aikaisin. Kaikki jää. Suomeksi. No, ei se mitään. Elämä on, miksi sä sanot? Suoratin pussi. Sitten nyt tulee hyvä. Tulee hyvä. Olisin kuin 5 kuppia. Voisin mä juodakin. Tuo vesi. Mitä vähän noin. Sitten. Saa vaikka siitä. Taas juulamokka. Neljä ja 5. Ketkellä on päällä? Noin. No niin, sitten tuo taas tuo hattu tuohon päälle. Tuossa on se lovi tai tuo pahlo. Tuo kiinni. No, nyt taas tippuu kahvi. Tää nyt vielä tipuu. Oot kun.
aika vieraat. No niin. Nyt rupesi tuota tippumaan. Ootapa, mitäs se mun hattu on? Tuolla. Noin. Nyt on parempi. Nyt on parempi. Tein tuota äyriäis sisältämään ruokaa tai ruokasalaatit ja siis eilen ja että tuli aika suolasta, mutta älyttömän hyvä siinä mitään. Siinä on simpukoita, siinä on tonnikala, siinä on kirjolota, siinä on muikkuja, ravustettuja muikkuja siinä on ja noita isoja katkarapuja, ne on varmaan niin kuin tuommoisia ne katkaraput, noita oikein isoja, halpahallista, älyttömän hyviä. Ja sitten vielä petajuusto on niitä kuutioita, öljysä ja makunoli tuo valkosipuli ja sitten keräkaalin lehtiä ja sitten vaan vähän noita ja kaikki jatokko ne kalataan nuo simbukat ja eikö simbukat tuli muuten suolaliemessä, mutta nuo tonnikalit ja nuo lohet tai mikä kirjolohet, nämä oli öljysää, niin nämä nyt laitoin salaatti, että se öljy antaa vähän semmoisen niin kuin hyvää, että se ei mene vähän niin kuin, se on hyvä mauste sinne niin. Ja öljyhän on itse asiassa terveellistä. Olisiko se ripsi vai oliiviöljy, mitä niin se oli. Niin suosittelen käyttämään. Ja mä en niin käytä sitä noin tuolla lailla. Mutta täältä kunnolla on. Tuo saattaa. Tuo on noin. Tänään voisi tehdä vaikka pyristelyä, kun on taas tuota jäätelyä. Mutta mä en ole saanut sitä aikaiseksi. Ai että. Mitä muuta? Peränokka. Miten tuolla pihalla on noin paljon outoja, tai niin ihmiset liikkeellä vaikka on lau. Eikö tänään ole perjantai? Mua ihan laulantaisi. Saahan sitä ihmetellä, että miksi. Mua ihan päivästä sekaisin. Ai katsiin. No, ihminen on erehtyväinen. Tuli likainen puukko. Tämä veitsi. Seuraava videoklippi odotellessa. No niin, nyt on kahvitippu. Nyt mä sain mun suosikki kupinkin. Oikein suhteutuna kahvikuppiin, niin se on aika iso kuppi. No. Tuo niinku vastaa kahta pientä. Tai niinku no kahta normaalia kuppia itse asiassa. Itse voi ottaa. Noin. Taas puoli kuppia. Kato nyt. Kattokaa nyt. Yhden kun puoli kuppia laitaa tuo verran. Aika hyvän kokoinen kuppi, etten sanoisi. Tuosta lasipurkista voisi keksiä jotain. Mielenkiinto tai sitten laittaa johonkaan, että jos joku tarvii hunajapurkkia tai mitään ikinä tarvii kata jotain hillopurkkia. Tai sitten mä keksin jotain omaa keittyä niille. Vähän maitoa. Eilamaito. Mitä se nyt tuli tuo korkki? Vai hukkuu? Sitten kiinni. Takaisin jääkaappiin. Noin. Sitten vähän mitään hörpätä. Ja musiikka. Hörpätään hyvää pahaa. Ai jättä. Niin jo tuo kahvi pitää ottaa päätä. Se ei pidä surisia, eikä mitään muuta, kun pitää mennä ylimmäistä ääntä. No.
Noin. Kahvihetki. Ui. Kahvihetki paras hetki aamupäivällä aamulla, kun herää. Olen kyllä mennyt tykkään pitämään kauluspaitoja. Kauluspaita enemmän. No, sopii mulle oikein hyvin. Sopii mulle paljon paremmin kuin koko. Tai tuo on niinku mun tuota etelä-amerikkalaisuuria tai niinku sitä näkyä tai jotain esiin. Meillä pitäisi vain ottaa kuupala, oikein semmoinen kuupalainen, oikein valtava sikaari heti ja sitten olisi kyllä oikein. Vielä puvun takki siihen. Ai, ettekö hyvä. Nom, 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 nom. Ai, että kahvia. Kiitos. Voi ottaa YouTubeen tuota, tämä YouTube-video. Ei. YouTube, että kahvia. Kiitos tuo YouTube. Mikä tai kahvi, en minä tiedä. Keksi sitten. Joo, mulla on noita tuolla YouTubeessa tuota Rokkarin alaviiva elämää, tuota 69 tilaajan, tuota se mun tavoite, ensimmäinen tavoite tällä hetkellä olisi, että mä saisin 70 seuraa rikki, että jos viisi tuota kuvaa kahtoakin tätä, niin ne, jotka kaverilla, tutuilla, perheenjäsenillä, kellä nyt onkaan YouTube tuota tuo tili tai näin, niin laittaa, jos viisi sitten, niin laittaa tuota seurantaa tuo mun kanava, ja saa tietenkin jakaa niin kuin apostolin lailla tai mikä nyt olikin, niin tuota saa jakaa sitä, ja olisin tosi kiitollinen, että saisi lisää seuraajia. Mutta minä jatkan tätä kahvihetkiä, niin se on taas moi.